No niin, IPK päävalmentaja Niko Härkönen. Ensimmäinen viikko takana jääharjoituksia, niin miltä yleisesti toiminta on jäällä vaikuttaa? No tosi hyvältä ja ehkä erikoisuutena se, että nyt voi ihan niinku tarkoittaakin sitä, mitä sanoo. Et yleensähän aina sanotaan, että näyttää hyvältä, mutta niinku vauhtia tekemisen taso on ollut heti ekasta jäästä lähtien niinku ihan tapissa, että on vähän jopa yllättänyt itteni ja muutama pelaajakin on sanonut, että oli vähän yllättynyt, että niin kovaa pystytään heti menemään, mutta sehän on vaan positiivinen juttu. Että täytyy kyllä olla tyytyväinen siihen, että kun pystytään jatkamaan niin, ja sitten päästään pelaamaan, niin pohja on hyvä siihen. Niin, nyt on ollut vähän erilainen viikko. Tämä ensimmäinen viikko on ollut vähän testejä ja nyt IPK on perinteinen kiekkoleiri myöskin pyörii tuossa vielä tämän päivän. Niin kerro vähän tästä viikosta. No joo, ollaan aamupäivät vedetty testejä ja sitten on ollut tätä leiriä ja ilta sitten treenattu oheiset ja jäät siihen päälle. Pitkiä päiviä, mutta kyllä on itse tykännyt ja pelaajat on tykännyt, että on hienoa näiden nuorempien kanssa temmeltää ja vähän leikkiä, että ei ole niin vakavaa se touhu. Että on ollut kyllä hieno viikko, että raskas totta kai, mutta siistiä. Niin, tällä viikolla jäällä on nähty poikkeuksellisenkin ehkä paljon pelaajia ja siellä on paljon muutamia tryout-sopimuksia, niin mikä tämän hetken yleinen pelaajatilanne? No pelaajatilanne on se, että meillä on paljon pelaajia tällä hetkellä, onko 28 jää tällä hetkellä mukaan, että se on vaan hyvä asia, että kilpailutilanne on heti alusta alkaen kova, pystytään treenaamaan hyvin, tulee palautumiset hyvin, ettei ole niinku mieluummin se, että on paljon porukkaa, kuin se, että on liian vähän. Että on ihan tyytyväinen pelaajatilanteeseen tällä hetkellä. Ja hyvin on niinku trajautukot niin tullut mukaan ja näyttänyt hyvin. Mites ihan yleisellä puolella, niin miten turkulainen on sopeutunut Savoon ja Iisalmiin? No ei ainakaan vielä nyt puolentoista viikkoa kauheasti mitään ongelmaa ollut. Että tietty paljon on tullut hallille pyörittyä. Että ehkä se on välillä, että ei kaikki juttu ihan ymmärrä, että varsinkin huoltajan puheet menee aika niinku usein tosta, kun on vähän kielimuuri, mutta niin tosi hyviä, mukavaa on ollut. Että. Niin, ensi viikolla sitten pelataan ensimmäinen harjoituspeli, taisi olla torstaina Kokkolassa Hermestä vastaan, niin mitä ajatuksia tuosta aika nopeasti tulee tuo ensimmäinen peli? No kyllähän se ensimmäinen peli on aina vähän semmoinen karstan poistopeli, että kunhan nyt saadaan se peli alta pois ja päästään pelaamaan. Into on varmaan enemmän kuin järkeä ja ei olla tällä viikolla vielä niinku pelillisiin asioihin menty oikeastaan ollenkaan, että on sitten ensi viikon aluun juttui, mutta niin totta kai kaikki on innoissaan, että ehkä se siitä sitten vähän rauhoittuu sen ensimmäisen pelin jälkeen, mutta niin varmaan vauhdikas tapahtuma on heti. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.